Vaikka mä oon tällä hetkellä yksi Euroopan etsityimmistä rikollisista, on tällä mantereella edelleen liuta toinen toistaan erikoisempiin lakeihin, jotka on tehty rikottavaksi. Joten hyvät ihmiset, mennään rikkoo lakeja. Ruotsissa talvella huonosta säästä valittaminen on laitonta. Miksi? Ei mitään hajua, mut lähdetään valittaa. Nyt on teknisesti vielä talvi, koska on maaliskuu, mutta eikä se hyväksytä. Excuse me, would you like to hear a joke? Would you like to hear a joke? No? Hi, would you like to hear a joke? This weather is just like my jokes. Very bad. Thank you. Knock, knock. Boo. Boo-hoo. Oh, you're crying. Because I am also crying because this weather is shit. Okay. Okay. What is the difference between this weather and my farts? And your farts? Yes. I like to experience my farts. I f***ing hate this weather. This is the worst weather I have ever. Winter, I hardly know her. Do you know what is as bad as this weather? Okay, I can translate. Do you know what is as bad as this weather? My current mental state. Aha! Good? Yes. Okay. Thank you. This weather is the same that happens after I drink my morning coffee. Oh my god, yeah. I'm from India, you know? Yes. This is shit, really. Knock, knock. What I'm trying to tell you is this weather is absolute f***ing shit. Que este clima es absolutamente jodido. Okay. All right. Gracias. Gracias. Knock, knock. Who's there? Weather. Weather who? I'm debating whether or not to kill myself because of this weather. Oh, welcome to Sweden. thank you very much. Bye. Ootko sä etana, joka tykkää junamatkailusta? No, silloin sulla pitää olla myös itellä lippu. Ranskassa nimittäin jokaisella alle 5-kilosella eläimellä pitää myöskin olla oma junalippu, jos junalla haluu matkustaa. Tää tarkoittaa sitä, että jos sä tuot etanoit junaan, niin etanalla myöskin pitää olla oma lippu. Tehdään näin. Juttuhan tässä on se, että laki ei tarkenna, että onko kyseessä kuollut vai elävä etana. Ja mitä ranskalaiset tykkääkään syödä eniten kuin mitään muuta kuolleita etanoita. Ja te hommataan semmonen. Katsotaan, jos saatais yksi. Hei, is it possible to buy just one escargot? I need one escargot. Escargot we can do takeaway. Well, is it possible to get them like raw then to go? Like not cooked. Not cooked, yes. Only one? Yes. Siinä on meidän pikku etana. Sitten lähdetään reissuun. Ei, tässä on poliiseja, tässä on vaikka kuinka paljon poliiseja. Act casual, menee vaan ohi nopeasti. Tästä näin. Yksi lippu, kaksi matkustajaa. Me ollaan Inessä. Täällä on vartioita ihan kaikkialla. Nyt nopeasti mennään tänne, että ei kukaan. Ei, nää ei oo huumeita. Tää on vaan jotain paljon laittomampaa. Siinähän on. Juna liikkuu. Ja yhdellä lipulla sisään. Ai. Joo. Mä oon nytte etanan kanssa täällä junassa ja seuraava pysäkki on siis kirjaimellisesti puolen tunnin päässä. Joten tää yksi pieni vitsi nyt kustans mulle 1,5 tuntia, koska mä joudun venaa siellä 1,5 tuntia, että lähtee 1,5 tunnin juna takaisin. Ruotsissa on laitonta myydä Ruotsin lippua, jos siihen on maalattu tai kirjoitettu yhtään mitään, koska silloin lain mukaan se ei enää ole lippu. Nyt on laittoman tuunattu lippu. Lähdetään myymään. Psst. Would you like to buy a flag? No. No? You sure? It's cheap. Hi, sorry. Would you like to buy this flag? It's very legal. Mä en ikinä nähnyt ketään, joka on yhtä peloissaan kuin hän. Would you like to buy this flag? No, thank you. Are you sure? It's very good for you. Hey, psst. Sorry, would you like to buy this flag? No, thank you. Are you sure? Tässä on joku armeijan rumpuhomma menossa. Onko täällä kuninkaallisia paikalla? Jos on, heillä on rahaa ja heillä on myös isänmaallisuutta, eli lippu kiinnostaa. Would you like to buy this flag? It's... We don't
It's very cheap. Would you like to buy this flag? Any amount, like... Oh, perfect. Okay, there you go. Thank you very much. Tack så mycket. Thank you, bye. Yes! Mä sain myytyä. Musta ei tullut rikasta, mutta laiton lippu myyty. Nyt pois, koska täällä on poliiseja kaikkialla. Haluatko ottaa kuvan Eiffelin tornista keskellä yötä? Kamera pois senkin, rikollinen p***ainen. Nimittäin Eiffelin tornista kuvan ottaminen yöllä on kielletty. Tää johtuu siitä, että Eiffelin tornin valot, niitä pidetään taiteena ja toi taide, se on suojattu tekijänoikeuslailla. Joten periaatteessa, jos tosta ottaa kuvan, niin sä rikot tekijänoikeuslaki. Laillista? Laitonta. Täysin laillista, ei mitään hätää, poliisit käppäilee, me ollaan kaikki frendei. Laitonta, laitonta, 5 tähteä, helikopterit tulee, asiat tulee, jengi. On se lain rikkominen vaikeeta. Nyt täytetään Ranskan kaikki vankilat. Nyt täytetään veronmaksajilla rahoitetut vankilat. Can you take a photo of me with the tower in the background? Can you take a photo of me with the tower? Good. Tässä me rikotaan laki. All right, perfect. Thank you so much for breaking the law with me. It's very good. Very good. Thank you. Thank you. Noni. Okei, poliisi. Tänne. Tuomies. Virossa shakin pelaaminen seksiä harrastaessa on kielletty. Tää kaiketi johtuu siitä, että halutaan, että seksiä harrastaessa kiinnitetään kaikki huomio partneriin. Joten pelataan shakkiin. Mä mietin pitkään, että miten tän voi tehdä silleen järkevästi. Joten toi laki ei spesifioinut, millaisesta seksistä on kyse. Puhelinseksi. Eikö sekin ole seksiä? Joten nyt mä tuun tekemään niin, että mä soitan johonkin puhelinseksinumeroon ja mä pelaan Alisan kanssa shakkiin. Tästä tulee hirveetä. Hallo. No heippa. Mä pelailen tässä shakkia ja mä ajattelin, että onks sulla jotain hyvää sanottavaa mulle. Tää on siis niin, että kenties shakki ei ihan tarkoita kuitenkaan sitä shakkia vai? Voi olla, voi olla. Mä niin on vähän ajattelinkin, koska muuten tois ollu ehkä vähän hieman outoa. Niin kyllä. No, mutta nappulat siellä on oikein kovin. Nappulat on äärimmäisen kovia tällä hetkellä. Mites haluaisit, että liikutan nappuloita seuraavaksi? Mä niistä oikein kuntoakin. Ja liikutan niitä ensin oikein ihana hitaasti. Pitäskö mun laittaa nappula tuohon? Kyllä varmasti. Shakki Matti. Pitäisikö sinun liikuttaa nappulaa? Mä liikutan sitä. Liikutanko sitä yhden vai kaksi? Kaksi. Laitetaan nappula kakkoseen. Tää sattui mua fyysisesti. Tää oli hirveetä. Tää oli ihan jäätävää. Mua sattuu. Vuonna 1539 tuli Ranskassa voimaan laki, joka kielsi ranskalaisia puhumasta mitään muuta kieltä kuin ranskaa. Ja tää laki on edelleen kaiketi ainakin jollain tavalla voimassa nykyäänkin. Ranskan eliitti ei saisi ikään kuin puhua mitään muuta kuin ranskaa. Varsinkin Ranskan korkeimmassa oikeudessa, niin ne puhuu vaan ja ainoastaan ranskaa ja kaikki muu on kielletty. Joten hyvät ihmiset, laitetaan ranskalaiset rikkoon laki. Tänään. Okei, eli mun pitäisi aluksi saada selville, että kuka on ranskalaista eliittiä ja kuka ei. Katsotaan, kuka on rikkaan näköinen ihminen, niin ehkä se on sitten eliittiä. Hi, are you a rich person? No. You're not? Okay. Do you consider yourself like elite? No. You don't? Do you consider yourself like an elite person? No. Okay, alright. Hi, sorry, excuse me. Do you consider yourself like an elite person? Okay, this is a sentence in Finnish, so I'm trying to get French people say Finnish sentences. Whoa, that's actually pretty good. Okay. It's ei perkele minun varpaaseen sattuu. What about this one? How do you pronounce the note here? Että.
Yeah, pretty good. Ai että kun löylyt hölli. What about this one? Voisin tilata jesulinaattori. Yes, voisin tilata jesulinaattorin. Okay. Which means I could order a meal. That's actually pretty good, like okay. Surprisingly good. So you give me a trip to your country now? Yeah, okay. Can I have tickets? Yes, okay. We can go now. All right, let's go. Thank you. Perfect. Hollannissa murtovarkaan lukitseminen vessaan on laiton, koska tää on käytännössä varkaan vapauden riistoa. Joten tehdään niin. Googlen mukaan murtovaras on henkilö, joka tulee luvatta rakennukseen voimaa käyttäen ajatuksena varastaa jotain. Eli periaatteessa jos mä yritän tulla tänne meidän huoneeseen, vaikka sä kiellät sen, ja mä yritän varastaa sut jotain, niin sit mä oon murtovaras. Sä voit lukita mut vessaan. Paitsi sä et saa lukita mua vessaan, koska mä en halua, että sä lukitset mua vessaan. No niin, sä et saa nyt tulla tänne. Ai en saa tulla. Mä tuun sinne, kuule. Mä tuun tänne. Sä et saa estää mua. Sä et voi estää mua. Mä varastan sun kengät. Mä varastan sun kengät. Mä en halua mennä vessaan. Päästä mut ulos täältä. Ai kato, mä pääsen ulos täältä. Mä pääsen. Päästä mut ulos täältä, Alisa. Okei, kato, mä pääsen ulos täältä. Siistiä. Mitä? Päästä mun ulos täältä. Ja nyt Alisa on käytännössä rikkonut lakiin. Tosta näin. Vuonna 1970 Ruotsiin tuli laki, jossa kiellettiin spontaani tanssiminen, koska se saattoi aiheuttaa kuulema mellakoita. Minun mielestä, jos maailmasta tanssiminen kielletään, niin mitä jää jäljelle? Ei mitään! Would you like to spontaneously dance with me? Hey! I like it! Oh, you like? Yeah. Oh, perfect! Oh, yeah! Hey, thank you very much! Ja älskä dig! Ja yks, ja kaks, ja kolme, ja neljä, ja yks, ja kaks, ja kolme, ja neljä. Would you like to... A twirl? Woo! Thank you! Tapa, jolla kenet tahansa saa tanssia, lasso. Mä näytän. Dance with me! Macarena! Ja näin koko Ruotsi tanssi. Tanssikaa, hyvät ihmiset. Vaikka se on laitonta, se tekee hyvää. Minä, Emmanuel Macron, olen tehnyt töitä yhdessä Ranskan poliisivoimien kanssa ja voin vihdoin sanoa, että Euroopan etsityin rikollinen Miska Haakana on saatu kiinni. Tämä kettumetkuilija yritti perkele pötkiä pakoon, mutta posessa ei pakoon pötkitä. Kadut ovat vihdoin turvalliset. Paholainen on poissa. Viva la France! Toimintaa nytten. Minulta riistetään. Vapaus minulta riistetään. Kuule ihan kaikki. Tämä on kuule, älä riistä minulta paitaakin pois minun päältä. Tämä on aivan uskomaton käyttäytymistä.